olipa sama aikaa, mutta joo. Tervetuloa videopariin, eli tänään tarkistetaan mun kanavan sisältö. Eli nyt tällä hetkellä mulla on tilaajia paljonko. Nyt kyllä vähän jäätytään, tökkii vähän pikkasen. Sisällöstä voidaan katsoa vähän. 2000 tilaajaa nyt on mennyt rikki jo tänä päivänä. No ei tänä päivänä, mutta joku päivä. Muistatteko meidän katsoa uusi tietokone tulossa? Ja nyt mä kuvaan tällä hetkellä siellä uudella tietokoneella ja se on kiva. Ja nyt mä menin pelaamaan YouTube. Pelaan Forttia ja Twitchissä Vokkimään nimellä te löydätte mun niin Twitchissä löydätte mut nimellä Vokkimään. Niin tulkaahan sinne katsomaan striimiä.